Tervetuloa seuraamaan Showbie-ohjelman opetusvideota. Showbie on ennen kaikkea tablettilaitteille ja iPadille suunniteltu ohjelma, jolla pystytään keräämään opiskelijoiden töitä samaan paikkaan ja ohjeistaa heitä lisää ja tuomaan sinne erilaisia opiskelijoiden tuotoksia, tekstejä, kuvia, videopätkiä, ääni- tai audioleikkeitä ja monenlaista muuta. Showbie on varsin yksinkertainen käyttää. Siinä on muutama tietty seikka, jotta sen oppii arkistoimaan oikein omat tehtävänsä ja kurssinsa ja opiskelijoiden palautukset, joten käydään ne tässä nyt sitten lyhyesti läpi. Ensimmäisenä aloitussivu tai aloitusnäkymä Showbiessa näyttää seuraavanlaiselta. Sieltä löytyy vasemmalta See How It Works, eli tämmöinen niin kuin tutoriaali-ohjeosuus, ja sitten oikealta löytyy Sign Up for Free. Ja jos on aikaisemmin rekisteröitynyt, niin sitten klikataan alhaalta vaan Sign In ja päästään seuraavan näköiseen näyttöön, jossa kysytään yksinkertaisesti käyttäjän nimeä tai salasanaa ja sitten siihen siis salasana käyttäjänimeä tai sähköpostiosoitetta ja siihen salasanaa. Ja tämän jälkeen kun nämä on syötetty, niin opiskelija ja opettajalla näyttää täysin samalta. Opiskelija vaan valitsee sieltä itselleen student-osuuden ja opettaja teacher. Ja kun kirjauduttu sisään, päästään seuraavanlaiseen näkymään, jossa näkyy kaikki classes, eli luokat. Ja tällä hetkellä tässä näkymässä näkyy tablettityöpaja, ja lähdetään tekemään siihen uusi. Vasemmasta yläkulmasta löytyy käyttäjän tiedot, Mr. Kallioinen, ja oikealta sitten Edit-osuus, josta pystytään muokata näitä omia luokkia. Ja alhaalta löytyvä plus-nappula antaa meille sitten mahdollisuuden luoda uusi luokka. Ja näkymä on seuraavanlainen, kirjoitetaan nimi ja tämän jälkeen Showbie antaa koodin, jolla jo tällä koodilla sitten opiskelijat pääsevät itse liittymään tähän luokkaan tai huoneeseen tai tuntiin. Sen jälkeen kun nimi on kirjoitettu, niin tallennetaan ylhäältä, otetaan save ja päästään tänne luokan sivulle, joka näyttää tällä hetkellä vielä tyhjältä, ja oikeasta alakulmasta jälleen plus-nappulasta löydetään New Assignment ja päästään tekemään jonkinlainen tehtävä. Tähän kirjoittajien tein islamiin liittyvän tehtävän ja muslimien sijoittuminen Eurooppaan tässä otsikkona. Ja sen jälkeen tehtävälle voi antaa tämmöisen aikamääreen, että mihin mennessä se pitäisi tehdä. Jos se tehdään tunnilla, se voi olla hyvin lyhyt. Jos se haluaa pitää auki pidempään, niin se voi olla sitten siellä pidempään. Ja sitten jälleen tallennetaan oikeasta yläkulmasta. Tämän jälkeen Showbie näyttää, ollaan siellä ensimmäisessä tehtävässä, ja tässä näkyy sitten tämä jälleen koodi, Invite your students by sharing the class code, ja täällä näkyy tämä koodi, millä opiskelijat pääsevät sitten mukaan tähän. Ja Shared Folder nappulaa painamalla päästään laittamaan sinne sitten sisältöä. Vaihtoehtoja on täältä, kun otetaan oikeasta yläkulmasta plus ja Add Files, täältä löytyy kamera, voi ottaa suoraan kuva ja lisätä sen tänne, tai sitten voi ottaa kamerakirjastosta, videoita, kuvia. Sitten voidaan ottaa kameralla PDF ja tuoda se PDF-nä tähän, tai sitten vastaavasti tuoda joku kuva PDF-ksi. Varmistaa vaan sen, että se aukeaa täysin samalla tavalla molemmille. Erilaisia tekstnootteja voidaan laittaa, eli tämmöisiä niin kuin ohjeistushuomioita, ja sitten myöskin ääniviestin tähän voi laittaa, ehkä harvinaisemmin käytetty. Eli tuodaan ensimmäisenä tähän tehtävään kuva. Toin sen tuolta omasta kuvakirjastosta, sieltä löytyy kuva, mitä en tässä nyt ole nimennyt, se voi nimetä tähän halutessaan. Ja seuraavaksi tuodaan siihen text note selitys, mitä oikein olisi tarkoitus tehdä, ja tähän sitten yksinkertaisesti kirjoitetaan tämä teksti. Ja tässä on tarkoituksena tässä tehtävässä palauttaa tänne kansioon vastaus ja ottaa kantaa kuvasta löytyvään karttaan siihen, että miksi muslimeita on niin paljon juuri tietyissä maissa, esimerkiksi Ranskassa ja Saksassa. Jälleen tallennetaan ja sen jälkeen tehtävät on siellä näkyvillä opiskelijalle. Ja mennään katsomaan seuraavaksi, miltä opiskelijanäkymä näyttää. Tässä opiskelija on kirjautunut nimellä Heikki Kallioinen, ja hän näkee täällä syötettyään sen luokkakoodin, minkä opettaja antaa tähän, niin hän näkee sitten täällä tämän luokan, joka nimi on Islam Euroopassa, ja sen jälkeen hän pääsee siitä klikkaamalla, pääsee katsomaan tehtävää, ja tehtävästä löytyvä kuva on tämän näköinen, jonka olin siis siihen aikaisemmin liittänyt. Ja tätä opiskelijaa pitäisi ruveta nyt sitten käsittelemään. Ja yksi tapa käsitellä tätä on esimerkiksi avata sinne erillinen muistiinpano-ohjelma. Tässä näiden laitteiden mukana on tullut Microsoftin tuottamat Keynote ja
Wordia vastaava tekstidokumenttiohjelma, ja siihen voidaan ruveta tekemään tuota omaa vastausta. Otsikkona muslimimäärä Euroopassa, sen jälkeen opiskelija on tuonut tämän kuvan tähän, minkä olin laittanut sinne hänelle käytettäväksi, sen jälkeen ruvennut vastaamaan tehtävään, eli etsinyt tietoa ja ruvennut vastaamaan, että miksi tilanne on juurikin tämänlainen. Tämän jälkeen opiskelija pystyy täältä oikeasta yläkulmasta löytyy kuvio, jossa tämmöisen neliön keskeltä tulee nuoli, ja siitä painamalla päästään näkymään, josta otetaan avaa toisessa ohjelmassa, ja sieltä valitaan yleensä tässä Showbeata käyttäessä kannattaa käyttää PDF-muotoa, jolloin se varmasti tulee samannäköisenä. Tämä ohjelma on nimeltään Pages, mutta kannattaa mieluummin käyttää tätä PDF-muotoa, niin varmasti nähdään se samanlaisena sitten myös opettajana. Sen jälkeen valitaan ohjelma, ja tässä näkyy suoraan Showbea, painetaan siitä, jonka jälkeen iPad menee suoraan tänne Showbea-ohjelmaan ja sanoo, että tuodaanko tänne tämmöinen muistiinpanosivu, ja tuodaanko se nimenomaan tänne paikkaan. Sitten täältä vasemmasta yläkulmasta voidaan muuttaa sitä paikkaa, jos se nyt ei näytä menevän oikeeseen. Add file-painiketta painamalla saadaan oma muistiinpano sinne kansioon. Jälleen kerran voidaan nimetä se niin, että tiedetään, kenenkä muistiinpano se on. Heikki Kallioisen vastaus me esimerkiksi voitaisiin laittaa siihen otsikkoon. Ja pikkuhiljaa tämä rupeaa täyttymään, ja opettajalle tulee näkymä, jossa hän näkee sen, että mitä hän on yhteisesti sinne laittanut, ja sitten mitä kukin henkilö, kukin opiskelija on sinne sitten itse palauttanut. Ja opettajalle, kun opettaja avaa tämän muistiinpanolehtiön, joka löytyy siis edellisenä täältä, Heikki Kallioinen Just Now laittanut sinne muistiinpanot, eli oman palautuksensa, niin opettajalle tämä avautuu tämän näköisenä, ja opettaja ei tässä vaiheessa pysty, tässä versiossa, ilmaisversiossa ei pysty tehdä juurikaan tähän merkintöjä. Eli jos siihen haluaa erillisiä merkintöjä tehdä, niin sitten se kannattaa avata vielä johonkin toiseen ohjelmaan, mutta tässä pääsee näkemään ja suurentamaan ja pienentämään ja katsomaan tarkastelemaan, että minkälaisen työn se opiskelee sinne oikein palauttaa. Opiskelija voi halutessaan vielä, kun hän on palauttanut sen muistiinpanon tai kuvan tai videon, niin hän voi tässä Showbea-ohjelmassa suoraan sinne laittaa omia huomioita tai piirtää sinne jotain, korostaa jotain kohtia ja näin. Tässä pähkinänkuoressa Showbean käyttö. Käytännössä se kaikki, mitä Showbealla voi tehdä, tuli tässä näkyviin. Totta kai tässä käytettiin vain kuvaa ja tekstiä, mutta esimerkiksi videon tuominen toimii täysin samalla tavalla, audion tuominen toimii täysin samalla tavalla. Niissä tietysti täytyy ottaa huomioon se, että jos on suurikin video, niin silloin se latautuminen voi kestää. Ja jos haluaa esimerkiksi opiskelijan käyvä jossain linkissä, ohjata heidät jollakin linkille jonnekin nettisivulle katsomaan esimerkiksi jotain videopätkää tai tutustumaan johonkin muuhun sivustoon, niin siihen TextNoteen voi aivan hyvin sinne tehtävään sitten laittaa sen linkin, ja sitä kautta he pääsevät sitten suoraan katsomaan sitä linkkiä.